valmiit. Ensimmäisenä päästään matkaan. Samuelsson saa vähän vaisun lähdön. Erinomaisesti Myllymäki tulee. Johtaa tässä vaiheessa, kun puolet juoksua vielä on nyt tässä jäljellä. Samuelsson kakkosena, Myllymäki vie. Myllymäki nousee ja ottaa Suomen mestaruuden. Samuelsson hopeaa. Ja kolmas on Otto Alfors. 10.39 täräyttää tässä Ville Myllymäki. Mika nosti esiin sen, että on kova kilpailija. Ja niin se kova kilpailu. Hermo, piin kova, rautanen nyrkki puree myös täällä Oulussa.